16-vuotiaana Aleksi Laakso muutti kotikaupungistaan Seinäjoelta Espooseen. Bluesin urheilutoimen johtaja sai houkuteltua lupaavan nuorukaisen etelään ja samalla jäi myös miehen toinen laji, pesäpallo. No haluan pelata kovalla tasolla kiekkoa, että holtari Jukka pyysi tänne päin, niin ei mulla ollut mitään sitä vastaan. Kuulosti ihan hyvältä. Viime kaudella 19-vuotias puolustaja pelasi ensimmäisen kautensa A-nuorten SM-sarjassa. Kun liigapelit pyörähtivät tänä syksynä käyntiin, löytyi paikka yllättäen liigajoukkueen pukukopista. Kyllähän se vähän jännitti aluksi katsella noita, ketä on telkkarista katsellut, mutta ihan aika hiljaa mä oon siellä vielä kuitenkin. En ihan äänessä. Erittäin järkevästi viety pelaaja, että 3 vuotta sitten paino 50 kiloa ja maltettiin tehdä perustaitojen kanssa Seinäjoella hommia ja nyt kaverista on kehkeytymässä erittäin hyvä SM-liigapelaaja. Taitava kiekon käsittelijä on uurastanut kentällä huimat yli 20 minuuttia ottelua kohden. Saamastaan vastuusta hän kiitti valmentajia ensimmäisessä 12 ottelussa 7 tehopisteellä. No joo, Aleksi on kyllä erittäin niin kuin positiivinen valonpilkahdus tähän juniorimassaan, että kaveri ensinnäkin erittäin hyvä perustaito pelata jääkiekkoa, perse alhaalla, katse ylhäällä. Liigauran ensimmäinen maalikin on jo kerennyt syntyä. Ennakkoluulottomia otteita S-kiekon kasvatti on esittänyt varsinkin joukkueen ylivoimapelissä. Sellainen kiekollinen pakki, joka pistää kiekkoa maalinkin värillä. Sellainen olisi kiva olla. Laukauksen pitää vähän kehittää vielä siinä.